Kivennäisvedet ovat oivallinen makukumppani ruoalle, koska hyvin neutraalina makuna ne antaa sen ruoan ominaismaulle paljon tilaa. Hyvässä kivennäisvedessä ei myöskään ole suolaa mukana, ja tämä kivennäisveden happo edistää sitä ruoan sulamista. Sitten jos on maustettuja kivennäisvesiä, niin maut tulee aidoista hedelmistä, erittäin hyvä asia. Ja sitten myöskin löytyy tämmöisiä sesonkituotteita, esimerkiksi tässä tapauksessa niin omenalla maustettua jaffaa, niin se omenan maku tulee aidosta hedelmästä. Jouluaika tarvitsee myöskin hienoja ruokajuomia, ja olut on sen takia erinomainen makukumppani jouluaterialle, että siellä on paljon aika raskaita makuja, paljon suolaisia ruokia myöskin. Nyt on tullut kaksi uutta ruokaolutta, tumma ja vaalea ruokaolut, eli vaalea on pääosin kalaruuille ja tumma sitten liharuokiin. Ja tämä myöhään humaloitu olut, eli se valmistustapa poikkeaa vähän sit perinteisestä tavasta. Sitten löytyy tummaa jouluolutta ja hieno omena siideri, jossa omena lajikkeena on Royal Gala, hyvin tämmöinen laadukas omena ja aitoa omenaa on siellä makuaineena mukana. Sitten oluen kaataminen on sellainen tapa, mitä usein mietitään, miten hyvä olut kaadetaan, niin kannattaa ensin kaataa tätä lasin reunaa pitkin, jolloin saadaan se täyttö. Kaadetaan reilusti sinne ja sitten loppuvaiheessa vasta nostetaan se kaato tuohon keskelle, niin saadaan tämmöinen kaunis vaahtokukka aikaiseksi. Ei muuta kuin jouluherkkuja odottelemaan ja maistelemaan hienoja ruokaoluita.